Incredible action shots. Oh yeah. Apparently the garage is full. Indeed, the garage is full. That's how much I acted well in the boys. Ollie is captivated by the television. New technology. Gaul technology. And so this is our room. And this is me. Löysa probleemina antaa sitä luusas. Oli ja annanpa sitä. Hitto paljon se on työssä. Hä? Se ei tee kaikkea alla, niin se ei jopa. Lampu. Se on vaan se elämä, mikä tekee kaaren tästä. Joka kommeri se luovat så många. Trying to cause it to land, killer. You're unsuccessful. A lot of people. Näitä saa ehkä 5 minuuttia. Vittu tuolla on paljon. Kato. Holy shit, what is that? Holy shit! What are those? What? Hetkinen. Painattaa päättää. Palata. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Sulla värkärin homma. Niin on. Tää Arto joutuu tiiristää tästä. Mut saa 10 minuuttia lisää aikaa. Se pitää LCD näyttää pidä päällä, niin... I'm gonna watch the whole thing from here. Sitä on aurinkolasta mukaan. Niin ois. Holy shit. Even Pikachu is here. Oh yes. They're one of our own. Yes. Let's storm in. Yeah. Oh, mikä ilma. On tosi miesten paikka. Tää on selvästi kahteen suuntaan. Tää jonossa ei mä en yhtään ihmettelis. Tiedätkö mitä? So, a good time. Yeah. Head on a stick. Huh? Head on a stick.
onks hauskaa olla Animekanissa? Mitä sä odotat täältä Animekanilta? No yhtään mitään. Yhtään mitään? Sillä ei tuo pettymyksiä. Mä etsin edes kissanaisia ja Nikololla ja... Jos mä odotan, niin niitä ei tuukkaas mun petyn. Oot sä ostaa jotain? Niin. Jos ne myis tää niinku Haruhin pantsuja, niin ostaisit sä? Mitä mä niille pantsuja tekisin? No mitenköhän, en mä tiedä. Ostaisit sä? No, en mä tiedä. No niin. Mut siis... Tiedätkö niinku... Kehystät sen ja silleen? Miks? Mutta muista. Sais vaikka pienen pedalin kuvaa. Sion pantsu. Oh, jotsupa! Puuttuu jo. Yi. Mä oon se lippistakin päähän. Sanoppa muuta. Mä oon nyt kymmekin vähän kaikkea. Ei. Siis... Sitten tää nyt oli joku ihan rannan. Minä olen oikein koskaan saanut todeta torsta. Mä oon oikein ymmärrän, mutta ei se mitään. Karjala lippis vaan päässä. Joo. Mietin, että jos tähän saisi joku konohan merkki, niin se olisi aika hyvä. Mä etsin semmosen hetkoa teknologiaa ostaa. No onneksi. Se onks 25 euroa ollut. Kato, tuo on se lankilu. Ei, se ookaan tuolla. Se on jossain muualla. That's a big fat cock. That's normal.